reilu muutos tarvitaan sen takia, että tarvitaan muutos. Päästöjä pitää vähentää ja samalla kun vähennetään päästöjä, niin saadaan myös liikennejärjestelmästä turvallisempi ja oikeudenmukaisempi. Ja reilu muutos tarvitaan sen takia, että tämä on yhteinen asia. Se on meille kansallisesti yhteinen ja se on myös kansainvälisesti yhteinen asia. Joten on syytä pitää kaikki toimijat mukana tämän muutoksen tekemisessä. No, muutos tapahtuu joka tapauksessa. Joko kaikki muuttuu hallitsemattomasti ilmastonmuutoksen seurauksena tai sitten hallitummin ilmastopolitiikan seurauksena. Ja tämä jälkimmäinen vaihtoehto on mahdollista toteuttaa myös reilulla tavalla, oikeudenmukaisella tavalla, joten olisi tolkutonta olla tekemättä se. Ja myöskin pitää hahmottaa se, että oikeudenmukainen siirtymä ja reilu muutos, niin se ei ole mikään kunnianhimoisen ilmastopolitiikan hidaste tai este. Päinvastoin se parantaa näiden toimien sosiaalista hyväksyttävyyttä, legitimiteettiä ja voi täten myös nopeuttaa tätä muutosta. Miksi me tarvitsisimme reilua muutosta? No, itse lähtisin purkamaan tätä kysymystä sen kautta, että reilua muutosta kenelle? Reilulla muutoksella hyvin usein ajatukset ohjautuvat siihen, että lähdetään miettimään tuottajien asiaa. Tällä voi olla tietysti osaltaan yhteys siihen, että esimerkiksi reilu kauppa on hyvin vahvasti painottunut siihen, että ajatellaan tuottajien etua tai tuottajien hyvinvointia. Se on tietysti hyvin tärkeä osa-alue ja siihen pitääkin panostaa. Mutta toisaalta voidaan myös kysyä, että onko nykyinen elintarvikejärjestelmä reilu esimerkiksi muunlajisten näkökulmasta. Meillä on valtaisa määrä tuotantoeläimiä, jotka ajetaan hyvinkin nopeassa aikataulussa läpi nykyisen tuotantorakenteen. Ja voidaan sanoa, että näitä eläimiä kohtaan nykyinen järjestelmä ei todellakaan ole reilu. Itse olen omissa tutkimuksissani ja avauksissani yrittänyt aina tuoda myös muunlajisten näkökulman tähän keskusteluun mukaan. Ja haluaisin painottaa sitä, että oikeasti reilu järjestelmä ottaa huomioon kaikki elolliset olennot. Erityisesti kuntatasolla me ollaan niin lähellä kaikkia ihmisiä ja kunnat vastaa niin ruohonjuuritasolla ihmisten hyvinvoinnista. Että jos se muutos ei ole reilu, niin me ei enää kuntina pystytä toteuttamaan sitä tehtävää ihmisten hyvinvoinnista huolehtimiseen, mikä on ihan jo laissa määritelty. Jos me tehdään muutos niin, että meillä alkaa ihmiset tippumaan sen muutoksen johdosta pois esimerkiksi köyhyyteen tai tulee muita ongelmia toimeentulon tai muun kanssa, niin se näkyy heti kunnan toiminnassa ja sen takia tämä nimenomaan kuntatasolla on hirvittävän tärkeää, että me tehdään kaikkemme, että se muutos on mahdollisimman reilu ja me ei anneta kenenkään ihmisen tippua siitä kelkasta. Me tarvitaan reilu muutos sen takia, että tämän muutoksen pitää olla kokonaisvaltainen. Ja jos jotkut ihmisryhmät ei koe, että heitä kuullaan tässä, että tämä muutos on heille reilu, he eivät myöskään lähde mukaan sen muutoksen ajamiseen ja sen toteuttamiseen ja niihin tarvittaviin toimiin. Minusta reilu muutos seuraa mainiosti tämmöistä pohjoismaisen hyvinvointivaltion periaatetta, että ketään ei jätetä. Ja se on osoittanut toimivuutensa hyvinvointivaltiossa sosiaalipoliittisissa, koulutuspoliittisissa kysymyksissä. Se on osoittanut toimivuutensa myös muualla Euroopassa. Mun mielestä se on ilman muuta politiikka, jota kannattaa tässä mielessä viedä eteenkin päin. Et oikeastaan tähän voisi esittää semmoisen vastakysymyksen, että mihin tarvitaan epäreilua muutosta. Ilman reilua muutosta niin ei oikeastaan ole mitään mahdollista saada muutosta aikaan ollenkaan. Ei synny mitään tämmöistä pitkän tähtäimen ratkaisua. Ehkä lyhytaikaisia voittoja, mutta todennäköisesti ei mitään sen kummempaa siirtymää. No siis sen voi palastella kahteen juttuun. Et ensinnäkin, miksi tarvitaan se muutos? Et on itsestään selvää, tai pitäisi olla jo tässä vai itsestään selvää, että meidän elämäntavan vaikutus meidän ympäristöön, ilmastoon, muihin lajeihin on niin kestämättömällä tasolla, joten meidän on pakko muuttaa siitä teollisuuden mallista, siitä tavallaan elämäntavasta, siitä taloudesta johonkin muuhun.
Ja sitten se reilu puoli tulee sitten siinä, että kun me tehdään erilaisia toimia, millä me tähän päästään, polttoaineveroja tai hiiliveroja tai päästökauppaa tai mitä tahansa, niin siinä sitten pitää kuitenkin katsoa myös, että se on ihmisille kohtuullista. Ja että se tavallaan, niin kuin, että kaikki pysyy mukana ja me ei tavallaan niin kuin, niillä keinoilla esimerkiksi syrjäytetä ihmisiä entisestään niin kuin, yhteiskunnasta. Tai ettei me entistään köyhdytetä maailman köyhimpiä tai Suomen köyhimpiä. Ja näin mä sen tiivistäisin. Sitten sellainen, minkä siihen voisi lisätä, niin on tietysti nämä niin sanotut Oulun teesit, jotka hitsi kun muistaisin aina ulkoa, mutta siis niin kuin, joiden niin kuin kaksi, ne, mitkä mulla on aina pään päällä, niin on se, että luonnon kantokykyä ei tule ylittää, eikä ihmisten sietokykyä tule ylittää.